jatketaan meidän tasapainon ja nimenomaan meidän tasapainoelimen voisiko sanoa, että ärsyttämistä, stimulointia, ja otetaan nyt sitten mukaan siihen tuo jalkatyöskentely, ja tarkoittaa silloin sitä, että syöttelijät lähimpänä ja syötätte aina pallon suojaukseen, ja takana olevat niin pyörähykset oikealta puolelta aloitetaan, oikein käden puolelta pyörähys, nenä suoraan eteenpäin, ja pallo saisi tulla jo silloin, kun se pyörähys on just loppumaisillaan. Eikö vaan? Huolellinen, hyvä. Käyttäkää, kun laitatte palloa, niin käyttäkää jalkoja ja käsiä yhtä aikaa. Suojakkaa pikkusen kehon dynaamista tasapainoa myös käsien käytöllä. Selvä, lähdetäänpä liikkeelle. Jeps. Hyvä, selvä rytmin muutos siihen, kun lähdet sitä takaa tulemaan. Etuviistoon pyörähdys. Jatketaan vain. Seis. Hyvä. Hyvä. Vaihdetaan pareja toisinpäin. Ja huomaatteko, että mitä paremmin se alkaa se pyörähtäminen sujumaan, niin sitä nopeampaa sen pallo voi laittaa liikkeelle. Jopa niinkin, jos olisi pitempi matka, niin jopa yhtä aikaa pyörähdys se pallo. Mutta nyt tämä väli on niin lyhyt, että ei sitä voida tehdä. Eli vaikeutetaan nyt parin toisilla pelaajilla niin, että se pyörähdyksen aikana se nenä laitetaan ihan tuohon nurmeen pelialustaan, ja siitä lähtee se pyörähdys. Onko valmista? Selvä. Hyvä kosketuspallo. Ne aika napakka kosketus. Nenää ihan sinne alat. Ja seis. Hyvä. Jos huippaa vähän niin tai huimaa, niin voitte vähän katella ympärille taas. Oikein hyvin menee. Hyvä tempo. Kiinnittäkää vielä huomiota siitä huolimatta, vaikka se on hankala sen pyörähdyksen jälkeen, siihen tarkkaan huolelliseen hyvään kosketukseen. Ja nyt sitten vaikeutetaan edelleenkin sitä. Ja nenä pitäisi olla ihan tuolla katossa ylhäällä, kun lähdet pyörähtämään. Ihan normaalisti lähdet täältä, laitan nenä tänne ja täältä ja sitten pallo. Ja sitten takaisin hyvällä liikkeellä. Onko ok? Selvä, jatketaan. Ihan nenä sinne ylös. Hienoa. Vielä muuta. Ja seis. Hienoa. Hienoa. Puhalletaan vähän aikaa. Huomaatteko, kuinka tulee sitä kehitystä koko ajan? Vaikka vaikeutuu koko ajan se liike. Tosi hieno. Tosi hyvä. Ja nyt taas vaihdetaan toisinpäin pare. Ja nyt viimeinen. Viimeinen tästä, muistatte mikä oli vaikein, eli silmä kiinni pyörähdys, ja nyt saatte käyttää nenä ihan tuossa vaakatasossa edessä, eli laitatte silmä kiinni vaan tähän ja tästä lähtee ja sitten palautus. Onko valmista? Jeps. Hyvä, ajoittakaa vaan syöttö kohtalaisen aikaisin, niin joutuu reagoimaan siihen, missä ja havainnoimaan, että missä pallo on. Oikein hyvä. Ja seis. Hienoa. Elikkä silmä kiinni, nenä alas. Ja sama liikesuunta vielä. Valmista, lähtee. Ja
Ja ihan sinne suojaukseen se pallo, ulomalle jalalle. Kädet mukaan siihen toimintaan. Hyvä. Ei mitään, jatketaan vielä vaan. Ja seis, hyvä. Lyhennetään tätä väliä, koska nämä on aika haastavia ja aika raskaitakin. Ja vaihdetaan pari vielä toisinpäin. Ja viimeisenä se sitten silmä kiinni, nenää ylöspäin, joka kieltämättä on tosi haastava. Haastava, mutta te pystytte menemään kyllä tämän läpi. Hyvä. Ja viimeinen setti. Jeps. Seis. Hyvä.